2.876. Kasurila Ski Team. Laskija. Seuraavana vuorossa Roosa Tuononen. No. Epävirallisia tuloksia tällä hetkellä. 1. Hautumaan Emppu. 2. Hiltunen Tessa. 3. Porkkala Mira. 4. Longström Josefina. 5. Koppusela. 6. Saarenmäki. 7. Rintamäki. 8. Koistinen. Näin tällä hetkellä. Mutta sieltä tulee kovia laskijoita vielä. Ja tässä nyt on radalla Roosa Tuononen, Kasurila Ski Team. Roosan jälkeen Saarenmäki Julia Vöyriltä odottaa lähtövuoro. Näin tulee tässä Roosa maaliin. Roosalle hyvää